Danny tuo Suomen musiikkimaailman Dorian Gray tarjoaa meille 7x7 kappaleen, joka ilmestyi silloin kun televisio oli vielä mustavalkoinen ja kännykkä oli jotain, mitä vain James Bond saattoi käyttää. Tämä kappale on kestänyt aikaa paremmin kuin moni meistä, mukaan lukien sen esittäjä, joka nykyisin on 80-vuotias, mutta silti onnistui jotenkin pitämään seurassaan parikymppisiä tyttöystäviä. Kappale on yksinkertainen, kansanomainen ja yksitoikkoinen, mutta siinä on jotain, joka on säilyttänyt sen suosien vuosikymmenestä toiseen. Kappale alkaa melko maalaismaisella tavalla: mies, jolla on vain 2 kättä vahvaa ja tahto armoton. Yksinäisen kuokan avulla rakentaa elämäänsä. Ja kaikki tiedämme, että todellisuudessa tuolloin ei ollut kyse vain 2 kädestä, kuokasta. Todennäköisesti mies kaipasi myös kylmää olutta ja saunaa. Mutta Danny jättää nämä yksityiskohdat pois. Vain noussut on. Toinen säkeistö siirtyy tehdasmaailmaan, jossa tyttö vie sekä tielun että tilipussin. Oikeasti Danny, ainoa asia, joka tässä säkeistössä vaikuttaa realistiselta, on tilipussin varastaminen. Mutta ehkä Dannyn maailmasta robotiset jutut menevät näin. Tunsi tien vaan tehtaalta hän kortteeriin. Tahtorautainen vie läpi harmaan kallion. Siinä katajaisen kansan malli on. Vaikka tehtaan tyttö sielun ja tilipussin vei, alla pohjan tähden masennuttu ei. Kolmannessa säkeistössä pojanpoika puri hammasta, tarttui aapiseen. Tässä kohdassa Dannyn tarina alkaa kuulostaa jopa vähän uskottavalta, koska kukaan ei olisi tarttunut hammasta, kun tarttui aapiseen. Mutta sitten Danny heittää meidät jälleen fantasian maailmaan, jossa pojanpoika saa hyvän viran ja akan oppineen. 7x7 on kuin aikamatka, joka vie meidät ajassa taaksepäin. Se on kuin vanha tarina, joka kertoo meille, kuinka asiat olivat ennen ja miten ne ovat muuttuneet. Kuitenkin, vaikka Dannyn tarina kuulostaa melko epärealiselta modernin kuulijan korvaan, on se silti täynnä toivoa ja optimismia. Se kertoo meille, että vaikka elämässä on haasteita, meidän ei pidä luovuttaa. Ironista kyllä, vaikka Danny itse on 80-vuotias, hän ei näytä ottavan omia laulujaan tosissaan. Hän elää edelleen kuin nuori mies, eikä näytä olevan kiinnostunut siitä, että hänen pitäisi elää kuin konservatiivinen vanha mies. Mutta ehkä se on juuri se, mikä tekee Dannystä Danny. Hän ei välitä siitä, mitä muut ajattelevat, hän elää elämäänsä omilla ehdoillaan, ja se on lopulta kaikki, mitä voimme pyytää. Näin ollen, ehkä se ei olekaan niin ironista, että Danny, tuo ikuinen nuorukainen, laulaa vanhoja lauluja vanhoista ajoista ja perinteisestä elämäntavasta, mutta elää itse elämäänsä kuin moderni Don Juan. Loppujen lopuksi eikö musiikki olekin tapa paeta todellisuutta, jos vain hetkeksi?